jakaa selkeästi ihmisten mielipiteet, että toiset inhoaa ja toiset tykkää. Kyllä tässä kuuluu aika paljon ääniä, kun ne näkee kärpäsiä. Siinä on ne pienet yksityiskohdat ja kaikki semmoiset, mikä mua viehättää. Ja sitten se, että ne saa oikeasti metallin työstettyä. Se on se juttu. Aika hentoisia rakenteita, mikä pitäisi saada sitten tuotteeseen, mikä sitten käytetään ja kestämäänkin. Mä oon maalta kotoisin, niin mä oon tykännyt repiä muuraisena jalkoja irti ja kärpäsiltä siipiä ja tutkia niitä. Ja sitten mä vaan mietin, että miksi näistä ei voi tehdä niin kuin korun kautta jotakin semmoista, että ihmiset oikeasti pysähtyisi kahtomaan, että ne on kauniita. Ja sitten just se, että ne on sitten luonnollisen näköisiä, että ne ei ole mitään koristeltu kivillä eikä yritetty sillä tavalla keinotekoisesti tehdä niistä kauniimpia. Et tuntui vaan jotenkin heti, kun ensimmäisen kerran otin viilan käteen. Tai no ei viilakaan tuntunut niin omalta, mutta sahaa. Kultasepän lehtisaha, niin se tuntui vaan, että tämä on mun juttu. Siinä sitä sitten oltiin. Mulla ei ole semmoista tiettyä kaavaa, että miten minä menisin joka päivä. Et mä teen sitten, kun siltä tuntuu, minkä kyllä välillä huomaakin sitten, että mä teen yötä myöten vielä. Et jos tuntuu pahalta tehdä joku työ, niin en tee. Teen sitten, kun tuntuu hyvältä. Silloin tulee hyvä lopputuloskin. On semmoinen minun näköinen tuote. Ehkä se semmoinen ennakkoluulottomuus, mikä pitäisi muutenkin koruissa olla, eikä mennä sillä samalla kaavalla aina. Tykkään vaikeista ratkaisuista. Mutta se on mun mielestä aika hyvä se just, että kaikesta voi tehdä koru. Et mulle tulee hyvin laajasta laitaa töitä. Et on semmoisia ihan, että asiakas on tosiaan ihan valmiiksi, silloin piirustuskin on jo. Siitä lähdetään sitten, minä muokkaan sen sitten semmoisiksi toteutettavaksi. Taikka sitten on semmoinen, että ei ole niinku mitään ideaa. Sitten vaan lähdetään jostakin. Aika paljonhan tämä perustuu siihen just, että mä palvelen asiakkaita suoraan. Että siihen liittyy niin paljon muutakin kuin vaan se, että sä kuuntelet, mitä asiakas kertoo. Että se on hyvin paljon sitä myös, että miten on pukeutunut ja mitä muita koruja on. Että kaikki semmoiset vaikuttaa siihen, että siitä korusta tulee mieleen. Niin, kun mä rupesin tuota mallistoa, mäkin hyvä hyönteisten ystävä, kun mulle selvisi vasta siinä vaiheessa, kun mä olin tekemässä sitä, että ei hämähäkki ole edes mikään hyönteinen. Niin sitten siitä tuli arthropoda, eli niveljalkaiset tuosta. Ravutkin kuuluu nyt jo siihen. Oma mallisto mulla nyt olisi sillä tavalla ehkä enemmän. Et sitä tahtoisin tehdä enemmän ja enemmän. Siinä saa tehdä, siinä ei ole mitään rajoja. Et onhan mulla tilaustyötkin, kun minä teen, niin asiakkaat antaa mulle tosi vapaat kädet tehdä ja toteuttaa. Mutta siinä on kuitenkin aina olemassa se, että kun se tulee asiakkaalle. Mutta omassa mallistossa minä voin tehdä ihan mitä vaan pystyy metallin tekemään ja mihin se taipuu. Mä haluaisin tuon arthropoda malliston kyllä niin kuin laajemmalti ja isommasti ja tehdä kaikki mahdolliset maailman ötökät.